Jukka, miten työntekijän oleskelulupaa haetaan? Työntekijä vireyttää oleskeluluvan sähköisesti Enter Finland-palvelussa osoitteessa enterfinland.fi tai paperisella hakemuksessa Suomen edustusta ulkomailla tai Maahanmuuttoviraston palvelupisteeseen. Työntekijän tulee käydä Suomen edustusta tai Maahanmuuttoviraston palvelupisteessä todistamassa henkilöllisyytensä. TE-toimisto tekee asiassa ensin niin sanotun osapäätöksen, minkä jälkeen Maahanmuuttovirasto tekee asian lopullisen ratkaisun. Mikä on osapäätös? Osapäätös voi olla myönteinen, osittain myönteinen tai kielteinen. Osapäätöksen tekee se TE-toimisto, jonka alueella työntekijän pääasiallinen työntekopaikkakunta sijaitsee. Työnteko-oikeus myönnetään yleensä ammattialakohtaisena, jolloin oleskeluluvan aikana voi saman ammattialan ollessa kyseessä vaihtaa työnantajaa. Tietyissä tilanteissa osapäätös voidaan myöntää työnantajakohtaisena, eli jos työntekijä ei muuta Suomeen tai jos kyse on työntekijän lähettämistä tilapäiseen työhön. Ensimmäinen lupa on lähtökohtaisesti 1 vuoden mittainen jatkolupa 4 vuoden. Mitä eri työlupayksiköitä Suomessa on, kun toimivaltaisuus määräytyy työntekopaikkakunnan mukaan? Suomessa on 5 eri työlupayksikköä, eli Pohjois-Pohjanmaan, Kaakkois-Suomen, Pirkanmaan yksiköt sekä Uudenmaan TE-toimisto, joka on hakemusmäärältään Suomen suurin TE-toimisto. Ahvenanmaalla on lisäksi pieni yksikkö. Mikä on työntekijän oleskelulupaprosessin kokonaisharkinta? Kokonaisharkinnassa tulee ottaa huomioon ulkomaalaislain lisäksi valtioneuvoston päätös ulkomaisen työvoiman käytön yleisistä edellytyksistä, ELY-keskuksen alueelliset työlupalinjaukset sekä toisaalta kokonaisharkinta koostuu 5 eri pilarista. Työvoiman saatavuus työmarkkinoilla, työntekijän erityiset edellytykset, työntekijän toimeentulo sekä työehtojen ehtojen arviointi sekä työnantajan lakisääteiset velvoitteet. Mitä tarkoitetaan saatavuusharkinnalla? Työnantajan tulee ensisijaisesti rekrytoida työvoimaa omalta työmarkkina-alueelta, johon luetaan Suomen, EU, Eta-maiden sekä Sveitsin muodostama alue. ELY-keskuksen alueellislinjauksessa on mainittu ammattialoja, joiden osalta oletus on, ettei työvoima ole saatavissa omilta työmarkkinoilta, eikä näiden osalta työpaikkaa pyydetä avattavaksi TE-palveluiden sivustolle, eikä rekryselvitystä työnantaja edellytetä. Muiden tapausten kohdalla TE-toimisto arvioi saatavuutta omien lähteidensä perusteella, esimerkiksi ammattibarometrin sekä työllisyystilaston ja työnantajan rekryselvityksen perustuen. Osana saatavuusharkintaa TE-toimisto voi edellyttää, että avoin työpaikka avataan TE-palvelun auki avoimeen työnhakuun. Mitkä ovat työntekijän erityiset edellytykset työntekijän oleskelulupaprosessissa? Pääasiassa näiden osalta edellytetään nykyään vain kirjallinen vakuutus, mutta voidaan edellyttää myös todisteiden selvitys pätevyydestä. Esimerkiksi salmonellan osalta kokkien osalta edellytetään vain kirjallinen vakuutus ensimmäisen työlupahakemuksen yhteydessä. Miten työntekijän palkkaus tulee järjestää? Lyhykäisyydesti palkan tulee olla alan työehtosopimuksen mukainen, mutta jos alalla ei ole sovellettavaa työehtosopimusta, palkan tulee vastata työmarkkinoilla vastaavissa tehtävissä toimii työntekijän noudatettavaa käytäntöä. Mitkä ovat työnantajan velvollisuudet? Työnantajan velvollisuuksiin kuuluvat muun muassa lakisääteiset vakuutukset, mainittakoon työeläkevakuutus, tapaturmavakuutus, työntekijän ryhmähenkivakuutus sekä työttömyysvakuutusmaksu. Viimeistään siinä vaiheessa, kun työnteko on työnantajalla aloitettu. Samoin työnantajan tulee järjestää työterveyshuolto samoin periaattein. Näiden lisäksi TE-toimisto tarkistaa työnantajan kuulumisen eri rekistereihin sekä toisaalta verojen maksutilanteen. Pääasiassa TE-toimisto saa nykyään nämä selvitykset itsenäisesti ilman selvityspyyntöä niin sanotun ulkomaisrekisterissä olevan VHS-järjestelmän eli velvoitteidenhoitoselvityksen kautta. Tämä ei kuitenkaan sisällä aivan kaikkea informaatiota, kuten työterveyshuoltosopimustietoa. Se pitää selvityspyynnöllä selvittää erikseen, mutta todistuksen siitä voi ja toisaalta kannattaa liittää jo mahdollisen jatkolupahakemuksen yhteyteen, jotta ylimääräistä selvityspyyntöä vältyttäisiin. Mitä tulisi hakijan toimeentulon arvioinnissa ottaa huomioon? Kokoaikaisessa työssä palkan tulee olla vähintään työehtosopimuksen mukainen tai vastata alalla sovellettava käytäntöä. Osa-aikatyö on mahdollinen työntekijän oleskelulupahakemuksen suhteen tapauskohtaisesti, eli joillain ammattialoilla edellytetään Uudellamaalla helmikuussa 2002 päivätyn Uudenmaan ELYn alueellisen linjauksen mukaan kokoaikatyötä tai ainakin sen mukaista palkkaa. Tämä palkka-asia tulee siis tarkistaa tapauskohtaisesti, jos kyseessä on osa-aikatyö.
Useimmissa tapauksissa kuitenkin toimeentulorajan mukainen palkka on toimeentulon osalta ok. Tänä vuonna 2022 bruttona tämä raja on 1 283 euroa per kuukaudessa, mutta joka vuosi tämä raja tarkistaa erikseen ja vastaa Kelan työssäoloehtoa. Miten teihin voi olla yhteydessä, jos tulee lisäkysyttävää? Yhteystietomme ovat ohessa. Puhelinpalvelu on arkisin auki 9-11 välisenä aikana. Ohessa myös sähköpostiosoitteemme. Kiitos. Kiitos Jukka Rikama.